No niin, luonnonsuojelualue ja ollaan Holinrotkossa. Ja seuraava kätke on tuossa 228 metriä. Mä en saa tähän kameraan nyt. Tässä on sen verran puustoa, niin ihan tarkkaan näkymään, että mutta tuolla se rotko on. Katsotaan, jos tulee semmoinen kohta, että näkyisi paremmin, miten syvää se on, mutta jatketaan matkaa. No nyt rupeaa vähän näkymään, niin aika jyrkkä on tuossa polussa laskuja. En osaa sanoa, että metrimäärässä, että paljonko tuonne alas on. Mutta tää on tämmönen ihan näyttävä rotkolaakso. Kumpparit jalassa ja hitto, että on jyrkkeni. Siinäpä se taiteilu. Mukava tulla ylöspäin. Joo, tuolta sitä tultiin. Tässä näkyy ehkä paremmin tämä korkeusero. Ja siellä ollaan allalla ja tuolla on lampi. Semmoinen suolampi. Vaan on öttiäsi. Ja kaikki hyönteismyrkyt aattoon. Ja sitten yksi mikä unohtui, niin korkkeja. Että jos tässä on järsitty korkki, niin täällähän käydään sitten toisen kerran. Mikähän tästä on kulkenut? Sillä on ollut kuitenkin painoa aika tavalla. Sorkka elää. Ainakin näyttäisi siltä, että siinä on sorkka. Aika järkevästi valinnut. Vai onko tuo nyt sorkka vai mikä? No kyllä siinä on niin kuin aika terävän kuopan tehnyt. Siinä on ollut painoa tässä kaverille. No niin, kohtapa ollaan kätkellä. No niin. Jännitys tiivistyy. Onko korkki järsitty? Huhhuh, ei ollut. Niin pistetään uusi loki sinne. Hirveesti öttiä siellä, perkelee. No niin, nyt ollaan perillä takaisin siellä metsäkartanon pihassa ja siellä on venevaja, jossa on kaikki varusteet. Ja tässä on tämmönen pitkä rivi näitä. Tuolla on soutuveneet ja tässä on näitä kajakkia tai kanottia, miksi näitä nyt kutuuttaa. Alkuun katoin tuosta tuommoista ja sitten vilkasin alle, niin siellä on keskipenkkiä, niin sitten tuolla reunassa oli tämä kaikkein lyhin kajakki, niin siinä on keskipenkki. Niin sitten päätin ottaa sen. Mulla ei mitään tietoa näistä värkeistä ollenkaan. Ja mitäs nyt sanois? Kaikkein, siis kädet ei niinku millä tavalla niinku puutunut tai ole niinku kippeet. Eli siis se melominen sinällään onnistui erittäin hyvin. Voisin nyttenkin lähteä ihan minne vaan. Mutta tuo asento, kun sä istut noin matalalla, jalat on suorassa. Niin mulla kävi ihan perkeleesti nivussiin. Mutta sitten minä hokasin, että minä menen tuonne penkin taakse polovilleen lattialle. Oli nimittäin hyvä juttu. Ja että sai niinku vaihdettua asentoa. Ja siinäkin pystyi kahta erilaista. Sitten voi laittaa jalat taakse ristiin ja tavallaan pylly kantapäitten
päälle, niin siinä oli taas toinen asento. Ja sitten tuossa lopussa minä vielä tein semmoisen, että mä menin takaistuimelle. Ja tuota, ainakin tämä myötätuuli, mikä oli, niin ehdottomasti parempi oli tuo takaistuin. Sitten minä opin tuon melan käytön. Eli periaatteessa koko tulomatka osittain siellä saaren ympäri, niin saaren ympäri kun meni, niin pystyi niin melomaan yhdeltä puolelta. Ja tota, oli tosiaan niin helppoa nautittavaa. Eli tota, huomenna tuonne järven toiselle puolelle, jos on hirveä tuuli, soutuveneen, jos on vähäkään. No itse asiassa vaikka tuuliskin, niin minun ei tarvii vasta niin aaltoa vastaan, niin männä, niin tota, minä tajottu tuon samaan kajakin ja tuonne noin, niin minä pystyn sieltä huoltamaan useita kätköjä. Sitten ajelin vähän eteenpäin, niin tuolta pystyy taas huoltamaan kätköjä silleen. Eliks, palataan. Ja vain. Tänään ollaan liikkeellä sitten tämmöisellä vekoottimella. Kun lähi oli niin helvetin kovaa tuuli, niin ajattelin, otetaan soutuvene. Ja tässä nyt on soutanut jonkun kilometrin, niin tutkin tuossa geokätkökarttaa, niin mä saan täältä veneellä käytyä paremmin näitä kätköjä läpi, kun lähtisin kilometritolokulla hiihtämään, kävelemään. Nyt annetaan tuulen viedä eteenpäin. Sillä lailla. Eilen tosiaan kanootilla ekaa kertaa siinä helkatimmassa tuulessa. Niin tuota, sillä ajattelin, että kun näytti se, että melkein vaahtopäätä tänäänkin on, niin otanpahan tämä vehkeä. Ja nyt on tuuli tyyntynyt kyllä. Että hyvä niin. Mutta ei oo öttiäsi. Radionovaa soi taustalla. Semmottiin. Piti saada vähän virtoa tuonne. No niin, sieltäpä löytyy tämmönen kalamaja. Vuosikymmenten takaa. Mä muistelin, että tää oli hirveen huono kuntoinen, mutta ei, ja sitten tässä taitaa olla uusi ovi. Eli muapohja. Laveri on tehty uudestaan. Sen mä muista. Siellä on akkuna ja nää. Tämähän on ihan käyttökelpoinen. Joo. Tosiaankin uusi ovi on tässä. En tiedä mitenkä, onko tällä metsäkartalolla mitenkä paljon käyttöä. Todennäköisesti ei kovinkaan. Siihen on laitettu pärekatto alla, niin sitten laitettu vielä pressua. Mut joo, tässä on kätkö. Vihjaisen lukkoatte ulkopuolella. Ja toinen juttu on, löyvänkö minä itekkiä sitä. Tai onko se... löytyy. Tuolla on tätä esille. Siellähän se normikokoinen PET-putkilo. Aika syvälle oli työnnetty ja sitten kun tässä on tää vetolanka, niin mä en huomannut sitä. Nyt pitää tehdä kunnon lenkki, että tota, saa niinku sormella tämä. Nyt piti tikku ehtiä, niin sillä saa sitten kaaveltua. Jes, katsotaanpa. No, aha, täällä on minun tekemä. Kahdeksas 14. 9 vuotta sitten on käynyt täällä viimeksi. Loki on ihan täynnä. Tulinpa hyvää aikaa. Ja siitä sitten uusi tilaa. Nämä on hyviä kätköpaikkoja, nämä rakennukset on säältä suojassani. Ja nyt tuohon voisi tehdä semmoisen lenksun. Niin tota, sen saisi sitten, ei tarvitsisi jokkasen. Tuommoinen systeemi. Elikkäs tuonne pistettä. No ja jätetään tuo
rauta tuohon. Voi olla vieläkin syvemmällä. Tuolla lailla. Noin, niin nyt sen saa tuosta sormella otettua. Jeepulis!